Haluatko nopeasti töihin? Oletko TE-toimiston tai kuntakokeilun asiakas? Jos näin, valintasi on Lappia ja Lappia Koulutus Oy. Meillä Lappiassa on kokemusta vastaavien palveluiden tuottamisesta ja olemme saaneet hyvällä menestyksellä asiakkaita eteenpäin omalla polulla. Matkallasi on mukana Lappian osaava valmentajatiimi, jota tukee yrittäjyyden asiantuntija. Olemme käytettävissäsi. Moi, olen Janne ja olen yksi Lappian vastuuvalmentajista. Toimin myös Lappian avoin ammattiopisto -tyyppisen koulutuksen vastuuopettajana, jossa urasuunnittelu ja työnhakutaidot ovat yksi tärkeimmistä sisällöistä. Minulla ja koko meidän Lappian väellä on vahva ammatillisen koulutuksen tuntemus ja laaja työelämäverkosto koko Lapin alueella. Olen jo nuorten palveluissa sparrannut nuoria kohti työelämään, joten asiakaslähtöiset yksilövalmennukset ovat minulle hyvin tuttuja. Opettajana ja ohjaajana olen aina ollut välittävä ja ratkaisukeskeinen. Vapaa-ajallani olen aina tykännyt urheilla ja liikkua, ja tämä aktiivisuus näkyy positiivisessa työotteessani, jossa sinä asiakkaana olet keskiössä. Hei, olen Jaana, yksi Lappia Koulutuksen vastuuvalmentajista. Minulla on pitkä työkokemus ohjaustehtävistä erilaisissa työympäristöissä. Ohjaajana olen empaattinen ja helposti lähestyttävä. Ohjaustilanteessa kohtaan asiakkaani yksilöllisesti, tasavertaisesti, kunnioittaen asiakkaan omaa elämänhistoriaa ja mielenkiinnon kohteita. Tuon mukanani ohjaustilanteeseen asiakkaan hyödynnettäväksi oman ammattitaitoni. Olen toiminut pitkään hoitotyön opettajana sekä aikuisten että nuorten koulutuksissa sekä erilaisissa uravalmennus- ja avoin ammattiopistotyyppisissä koulutuksissa. Hei, olen Hanna, olen yksi Lappia Koulutuksen valmentajista. Minulla on pitkä kokemus valmennustyöstä aikuisten ja nuorten parissa. Minusta valmentajana on hyvin tärkeää toimia asiakaslähtöisesti, ja siihen paras työkalu on räätälöity valmennuspalvelu, mikä tuo käyttöömme juuri sinulle sopivat vaihtoehdot eteenpäin mentäessä. Minä olen apunasi miettiessäsi vaihtoehtojasi ja tuen sinua valinnoissasi. Luonteeltani olen luotettava, selkeä ja avoin. Tulen hyvin toimeen erilaisten ihmisten kanssa ja yleensä löydämme yhdessä juuri sinulle sopivan jatkosuunnitelman. Mukanani sinulla on helppo kulkea kohti tavoitteitasi. Tukena työhönvalmennuksen tarkoituksena on kartoittaa yksilöllisesti ja räätälöidysti asiakkaan tilanne ja ohjata ja auttaa häntä nopeaan työllistymiseen. Tässä palvelussa on sparrausohjaamo, jossa valmentajat auttavat asiakasta eteenpäin. Tapaamme palvelun aikana kasvotusten vähintään yhden kerran. Muutoin käytössämme ovat nykyaikaiset mobiiliohjausvälineet. Teemme sinulle tarvittaessa henkilökohtaisen jatkosuunnitelman. Palvelussa kartoitamme tilanteesi. Autamme sinua tunnistamaan omat vahvuutesi ja heikkoutesi ja kehitämme niitä yhdessä. Tuemme sinua työnhakuasiakirjojen päivittämisessä ja laatimisessa sekä työnhaussa. Sovimme yhdessä yritysvierailuista. Ohjaamme ja sparraamme sinua eteenpäin. Miksi Lappi on tukena työhönpalveluun? Me olemme alueellinen ja paikallinen toimija mukana matkallasi. Meillä on vahvat työelämä- ja sidosryhmäverkostot Lapin alueella. Tunnemme työpaikat. Meillä on kokeneet valmentajat luotsaamassa sinua eteenpäin. Vahva ammatillisen koulutuksen osaaminen Lappiassa. Päivitämme sinun työnhaun asiakirjat vastaamaan ajan vaatimuksia.